No niin, aloitetaan tämän meikäläisen kirjastokierros tästä CD-levyosastolta. Tässä on tullut aika paljon pyörittyä tsekkaamassa levyjä nuorempana, kun ei ollut Spotify tai muuta, niin kirjasto oli hyvä mesta. Jos ei ollut varaa ostaa levyä, niin tulla tänne nuuhkimaan, että mitä kaikkea täältä löytyy. Ja tämä tietenkin ilahduttaa, että täällä on aika paljon marginaalimusiikkiakin ollut. Tässäkin nyt pistää silmään heti Immortalin-levy, Black Metallia, Dark Funeral Black Metallia. Ihan kattava valikoima sille, että mun mielestä on kiva, että kaupunki kustantaa tämmöistä niinku marginaalisempaakin taidetta, ettei kaikki ole vaan sitä ihan ykköslistahhittikamaa. Joo, CD:tä on tullut paljon kyllä täältä lainailtua. No, nykyään tietenkin tulee itsekin kuunneltua aika paljon Spotifysta uutta matskua, mutta se on tosi hienoa, että kuitenkin näitä CD:t edelleen ostetaan ja sillä tavalla tuetaan myöskin tietenkin artisteja itseänsä. Se on tosi kiva juttu. Ja tässä on nyt se kiva puoli, kun tulee paikka, missä on levyjä, niin saattaa tulla semmosia. Ehkä sä tulet katsomaan jotain tiettyä, mutta hyvällä tsekällä siellä saattaa tarttua sit mukaan jotain semmoista, mitä ei ole ajatellut, että ottaisi. Ja varsinkin kun se on ilmasta kirjaston puolesta, niin silloin se kynnys kokeilla uutta musaa on tosi alhainen. Ja semmoista mun mielestä pitäisi ollakin. Erittäin jees. Tämä oli ihan selkeästi joku pätevä tyyppi tehnyt näitä hankintoja, koska Taino. Joo. Niin siis todellakin pätevä tyyppi, että ei ole ihan pelkästään niistä kaikista oleellisin, tai siis ennalta arvattavinta musiikkia. Tosi kiva juttu. No sitten, totta kai kun tuon musiikki kiinnostaa, niin musakirjoja mä oon lueskellut aika paljon. Tässä nyt näyttäisi olevan tässä samalla osastolla jonkun verran noita musiikkiteoksia. Elämänkerrat on niin kuin varsinkin kiinnostavia. Niitä mä lueskelen aika paljon ja jonkun verran äänikirjallakin tulee kuunneltua. Mutta se on semmoinen, mikä kiinnostaa. Ja sitten kaikki tommoset niin kuin popkulttuuriin yleensäkin liittyvät ilmiöt, niin ne on semmoisia, mitkä lähtökohtaisesti kiinnostaa mua aika paljon. No, klassinen musiikki ei ole meitsi juttu ollenkaan, mutta se on hienoa, että siitäkin on metrikaupalla musiikkia ja varmasti löytyy kaikki lähdeteoksia ja muita. Okei, eli popkulttuuri lähellä sydäntä. Tässä on itse asiassa, mennään tänne lähelle seuraavaa osastoa, niin tässä on pakko mainita myös tämä. No, tämä nyt ei näy, mutta tuossa on tuommoinen, missä on uutuuksia. Niin tämä on kanssa ihan kiinnostava. Tässä mä itse pongannut jotain kirjoja, jotain semmoisia ilmiöitä, mitkä liittyy just tähän hetkeen, mitkä on ehkä ajankohtaisia tai silleen, niin tästäkin on mun mielestä aika laajasti. Nytkin kun mä katselen, tuossa on Jouko Lehtolan kirja, valokuvia ja sitten on Formula 1 ja urheilua ja kulttuuria. Siistiä, ettei ole pelkästään yhtä juttua. Okei, no sitten tietenkin tämä näin toinen osasto, mikä on ollut joskus tullut aika paljonkin lainautua, niin leffat. Tämä on ihan mahtava juttu. Täälläkin on ihan laidasta laitaa kamaa, ettei ole pelkästään niitä Uno Turhopuroja. Niitäkin varmaan löytyy, tai emme nyt ole ihan varma löytyykö, mutta täältä löytyy Blu-rayta ja sitten leffoja aika paljon. Tämä on käynyt aika paljon ihan yksin ja sitten jonkun verran muutenkin ihmisten kanssa käynyt katselemassa. Tai ihan kuin leffavuokraamoon melkein menisi. Ja täällä on just semmosia leffoja, mitä ei noista suoratoistopalvelusta välttämättä löydy. Jotain semmosia niinku vähän ehkä haastavampia draamoja ja muita, mitkä itseä kiinnostaa, niin täältä ihan kattavasti löytyy semmoista kamaa. Että ne action-leffat ei ole ehkä mun kuppiteitä, niin täältä löytyy kyllä niitäkin, mutta silti täältä löytyy semmoista vähän niinku haastavampaakin Daide-elokuvaa sitten. Erittäin jees. Ja ihan silleen kiva, että kirjasto tarjoaa tämmöisen laajan valikoiman, mutta sitten myös ehkä poimijana silloin tällöin jotain semmoisia pikkusia juttuja tänne esille, että saattaa sitten niinku semmoisen ei niin kovan elokuvaystävän silmiin pistää joku elokuva ja ehkä sitten löytää sen täältä hyllyltä sattumalta. Ja se on aina hieno juttu. Mihin me nyt sitten mentäis? No mä puhun noista
musakirjoista, niin onko tässä nyt sitten? Ei ole. Tässä taitaa olla, juu. Okei, eli tässä on paljon elämänkertoja muusikoihin liittyen. Hemmetin mukavaa, että tällaisia löytyy. Nämä on niin kuin kiinnostavia, totta kai kun itse on alalla duunissa, niin on kiva niin kuin lukea niitä tarinoita, miten muut ihmiset on kokenut sen musiikilla elämisen ja kiertämisen ja kaikki tämmöiset asiat. Niistä toistuu aika paljon samoja juttuja, mutta sitten toisaalta kaikki kokee sen kuitenkin eri tavalla. Sen muusikkouden tai artistielämän, mitä se nyt sitten ikinä onkaan. Joskus on muutama ollut niin synkkä elämänkertakirja, että jos on rundin lukenut, on ollut pakko lopettaa se kesken, koska se tulee jotenkin niin iholle ja sitten saa aika ehkä vähän turha synkkiä ajatuksia, niin on joutunut pistää kannen kiinni ja palaa siihen joskus myöhemmin, mutta kyllä ne pääosin on ollut kyllä semmoisia, että niin kuin viihdyttäviä kuitenkin, koska kyllähän niin kuin taide ja kulttuuri yksin tehtävää tietenkin koskettaa, mutta myöskin viihdyttää. Semmoista pientä arjen eskapismia, unohtaa vähäksi aikaa arjen huolet ja keskittyy johonkin juttuun, mikä niin kuin menee syvälle tonne ihon alle. Joo, ja sitten yksi juttu, mikä mua myös kiinnostaa, niin on tietenkin sarjakuvat. Niitä on aina ollut täällä ihan kivasti pienenä Asterixit ja Obelixit ja Lakiluket tietenkin, mutta sen lisäksi myös täältä löytyy marginaalisempaakin kamaa, mikä on niinku siistiä, koska se on hieno ja niin mielenkiintoinen taidemuoto ihan niinku tarinoiden puolesta, mutta sitten myöskin tietenkin tolle visuaalisestikin. Varsinkin se mustavalko sarjakuva on niinku visuaalisesti jollain tavalla itseään niinku lämmittää. En tiedä minkä takia. Mutta et sä jos Lohjalle meet, niin et sä näet tämmöisiä niinku sarjakuvia, niin oikeastaan varmaan no ehkä Sadivarissa saattaa törmätä, mutta aika harvalla välttämättä varaa ostaa jotain marginaalisia, harvinaisia sarjakuvajuttuja, niin täällä onneksi niitä löytyy. Tämä on hyvä paikka niin tutustua siihenkin. Tässä ne oikeastaan mun niin kuin tärkeimmät paikat, missä mä kierrän. Toki jos mä etin jotain tiettyä, esimerkiksi jotain just ilmestynyttä romaania tai jotain tämmöistä näin, niin sitten tietenkin noi hakupisteet, missä on tietokoneita tai muita, niin ne on tärkeät mestoja. Ja sitten tietenkin missä on sanomalehtiä, niin siellä mä käyn aina silloin täällä lukee jotain musalehtiä tai muita harrastelehtiä, mitä sen tulee. Liikunta ja tommonen niinku sporttailu kiinnostaa, niin joskus voin käydä katsoa jotain sen alan lehtiä myöskin sieltä. Ja sitten en mä tiedä, tää on niinku musta viihtyisä ja valoisa kirjasto. Täällä on tämmönen hyvä, tavallaan arvokas ilmapiiri, mutta kuitenkin ihan viihtyisä. Ja vielä silleen anekdoottina tähän loppuun, että en muista, olisiko ollut tämä hyllyrivi vai mikä, niin joskus otettiin yhden bändin kanssa promokuviakin täällä kirjastossa, että silleen tuttu paikka. Ja kyllä tämä kirjasto on silleen keskeinen paikka kuitenkin Lohjalla. Ainakin pitäisi olla mun mielestä. Ja tämmöistä kulttuuria jatkossakin tuetaan, vaikka onkin luksustuote joidenkin mielestä. Okei, kiitti. Tulkaa he käymään sitten aikaisemmin käynyt, koska erittäin kiva paikka. Moikka!